niitä puheenvuoroja, mutta pakko kysyä. Alexander Stubb, edustat pääministeripuoluetta kokoomusta ja kuitenkin käsi ei mennyt ylös, kun kysyin, että lisääkö hallituksen talouspolitiikka hyvinvointia. Miksi niin varmasti ei? Kyllä edustan ihan tässä itseäni, mutta kaksi huomiota, josta ensimmäinen on se, että mutta me olemme valitettavasti siinä tilanteessa talouspolitiikassa, että me emme voi luoda tällä hetkellä ikään kuin kuvaa siitä, että Suomessa hyvinvointi kasvaa. Me olemme siinä tilanteessa, jossa meillä ei ole talous kunnolla kasvanut noin 15 vuoteen. Ja se tarkoittaa sitä, että joudumme tekemään sopeutuksia. Ja sen takia meidän pitää jollain tavalla kaikki ottaa vastuu siitä, miten nämä tehdään. Mä kuulun siihen kategoriaan. Olen samaa mieltä siitä, että vähävaraisilta, pienitulosilta ei pidä leikata. Mutta olen myös ollut vaikeissa paikoissa tekemässä talouspolitiikkaa Suomessa. On hyvin tietoinen, että yhtään täydellistä ratkaisua ei ole. Toinen huomio. Mä oon Pekan kanssa täysin samaa mieltä siitä, että kun maata kiertää, niin yksi tasavallan presidentin päätehtävistä on kuunnella, keskustella, ymmärtää ja osoittaa empatiaa niille ihmisille erityisesti, joilla juuri nyt on vaikeaa. Se on se konkreettinen tekele, jonka tasavallan presidentti pystyy tekemään.